Näytäpäs, miten sitä käännyttää. Nui, sitä käännyttää. Oho. Kuinka sinä käännyt? Töön. Nui. No, näitä lasten metästysvuotta, tätä kyseli joku, niin tämmöstä mallia löytyy. Gentso. Ja tässä on oranssi. Huomioväri on tuossa puvussa ja sitten löytyy toista pukua, niin tämmönen. Tämmöstä ja näissä mikä tullut ero, niin tässä takissa tullut vielä on tasku. Siellä on tasku. Ja täällä taskussa on niin tämmönen huomioliivi. Elikkä hirvimetälle pystyy laittamaan mihinkä laittaakin, että puettava huomioliivi on siellä erillisessä taskussa. Niin tuossa on valaamis huomioveri tuossa puvussa. Ja tässä sitten sen pystyy pukemaan. Se on mukana niin semmoisena lisäjuttuna. Jos ei halua sitä pukua niin muuten, että se on huomiovärinen. Niin. Semmoisia. Semmoista kahta ainakin lasten pukua löytyy. Sitä löytyy erikoisia. Samahan löytyy niin meiltä niin löytyy nuo kahluun vaatteet naisille ja lapsille kanssa. Näin nikkästi. Minä laitan linkit sinne sitten, niin voi katella, että tämä on 139 euroa tuo puku. Ja tämä puku, niin tämä on sama hinta. Ja tämä on tarjouksena nyt sama hinta. 139 euroa. Siitä pop miettii, että ja kumpikkihan on vettä hylykkivät ja näin edelleen, että kumpikki on laadukkaita pukuja. Ja meillähän just löytyy Sasta-merkki ja Patagonia ja Sastalta meillä on semmosia tuotteita, esimerkiksi kalastuspuolilta tullut takki. Kalastustakki, niin, minkä jo itsekin sitten otto käyttöön, niin se on semmoinen, että sitä ei löyvä mistään muualta. Ja meillä tiettyjä tuotteita ja malleja on, mitä ei se ole mistään muualta kuin meiltä, että niin ja just niinku tämä kahlutakeissakin, niin meillä on aika laaja valikoima. Tässäkin on Patagonian Otettapas tuota rekistä pois. Patagonian tosi tyylikäs kahlutakki, niin tässä on sitten tuo sisävuori, niin tämä pystyy niinku irrottamaan. Tässä on kylmempi keli tai lämpimempi keli, niin kylmempi on niin voi laittaa sisävuoren pitää paikalle, jos on lämpimempi, niin tämä voi irrottaa. Tämä punaisen osa on niin tuosta. Tässä on tosi laadukas takki ja hyvän näköinen. Eli tästähän löytyy, sitten kaikki löytyy Orviksen perhosiimat. Perhosiimat meiltä. Sitten löytyy tieltä puolin iPhone. Perhosiimat. Tässä on kaksi hyllyä löytyy näitä perhopuolen siimoja ja juttua on Orvista ja kaikkea löytyy. Ja tuosta lähtee sitten muuten niin jossain vaiheessa niin tästä tullut kansakaavan pienisiä. Siitä löytyy jerkkiä ja sitten löytyy kuule pikkusen isompaa kaveria siellä. Vähän niinku tämmösiä vähän isompia vetojuttuja. Joo, siinäpä alkaa messulla olla, niin siinä on ahvenjikaussarjo. Sitä löytyy huomenna messulta.
sitten löytyy kuhanikassarjo, missä on kaikissa niin siimat ja kaikki on valmiita settiä, kun vaan järvelle heittelen. Ja huomenna tosiaan messut. Perjantaina viiva sunnuntaina ja joka päivä on paikalla siellä. Ja Onekiäri osastolla Kallavesi messuilla. Sinne vaan ostoksille. Ja kaupan kylykkehän aina tuli kalamitta ja pottukoratarre. Näin ikkästi.